Sinä selviät. Onnellisuus ei tarkoita elämää, jossa ei olisi tuskaa tai kärsimystä. Todellinen onni on oppimista elämään päivä kerrallaan surusta ja tuskasta huolimatta. Se on myös oppimista iloitsemaan Jumalassa ja riippumatta siitä, mitä menneisyydessä on tapahtunut. Tämä todistaa Jeesuksen sanat Matteus 6:25-34, Jumalan huolenpito. Sen tähden minä sanon teille, älkää murehtiko hengestänne, mitä söisitte tai mitä joisitte, älkääkää ruumiistanne, mitä päällenne pukisitte. Eikö henki ole enemmän kuin ruoka ja ruumis enemmän kuin vaatteet? Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa, eivätkä kokoa aittoihin, ja teidän taivaallinen isänne ruokkii ne. Ettekö te ole paljon suurempi arvoiset kuin ne? Ja kuka teistä voi murehtimisella lisätä ikänsä kyynäränkään vertaa? Ja mitä te murehditte vaatteista? Katselkaa kedon kukkia, kuinka ne kasvavat. Eivät ne työtä tee, eivätkä kehrää. Kuitenkin minä sanon teille, ei Salomo kaikessa loistossa ollut niin vaatetettu kuin yksi niistä. Jos siis Jumala näin vaatettaa kedon ruohon, joka tänään kasvaa ja huomenna uuniin heitetään, eikö paljon enemmän teitä te vähäuskoiset? Älkää siis murehtiko sanoen, mitä me syömme, tai mitä me juomme, tai millä me itsemme vaatetamme. Sillä tätä kaikkea pakanat tavoittelevat. Teidän taivaallinen isänne kyllä tietää teidän kaikkea tätä tarvitsevan. Vaan etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin myös kaikki tämä teille annetaan. Älkää siis murehtiko huomisesta päivästä, sillä huominen päivä pitää murheen itsestään. Riittää kullekin päivälle omaa vaivansa. Amen. Olet voinut kokea torjuntaa ja hylkäämistä ja yksinäisyyttä. Uskosi voi olla heikko ja luulet hävinneesi taistelun. Suru, kyynel, tuska ja tyhjyys saattavat saada sinut ajoittain valtaansa. Kuulin kertottava etästä perheellisestä maanviljelijästä. Joskus kauan sitten hän viljeli maatilansa hyvin vaikeissa oloissa. Oli ollut monta katovuotta peräkkäin ja muitakin koetuksia runsaasti. Niinpä hän oli velkaantunut siinä määrin, että tila oli menossa pakkohuutokauppaan. Sitten oli tullut päivä, että viljelijä oli mennyt pankkiin pyytämään lisäaikaa räästissä oleviin maksuihin. Tuon pyyntöön ei kuitenkaan enää suostuttu. Pankinjohtaja ilmoitti kylmästi, että tilaa myydään ja kuitataan velat. Viljelijä masentuu ja on menossa kotiin synkkien uutisten kanssa ja pysähtyy suuren joen ylittävälle sillalle. Hän kävelee sillan kaiteen viereen, katsoo koskeen ja aikoo hypätä sinne ja näin päättää päivänsä. Sitten hänelle tulee mieleen perhe, uskovainen vaimo ja lapset. Hän tietää, että hänen vaimonsa rukoilee. Sitten hän kuulee sisimmässä hennon äänen. Älä tee sitä, ajattele perhettäsi. Mies luopuu synkistä aikeistaan ja lähtee kotiin jännittäen vaimonsa reaktiota. Tultuaan kotinsa häntä kohtaan näkyy, jota hän ei ollut odottanut. Vaimo on keskittyneenä rukoukseen, katsoo ylös ja toistaa sanoja, Jumalan rauha, ihmeellinen rauha, Jumalan rauha, ihmeellinen rauha. Tämä pysäyttää miehen. Sitten vaimo kertoo, että oli sanonut voimakkaan sisäisen kehotuksen töitä tehdessään rukoilla. Niinpä hän oli rukoillut, vahvista miestäni, anna toivoa. Sitten hän oli alkanut kiittää.
Rukoukseen tuli vastaus. Muutamien päivien päästä pankkijohtaja kutsui tuon viljelijän pankkiin ja kertoi, olemme päättäneet antaa vielä jatkoaikaa ja haluamme tehdä järjestelyjä. Tämä se perhe selvisi vaikeuksista. Jatkoi tilansa viljelyä. Muistetaan kaiken keskellä, Jumala on yhä valtaistuimellaan. Hän on edelleen kaikkivaltias Jumala. Vakuuta itsellesi, että selviät. Lue hänen sanansa ja mietiskele sitä. Sinun käy hyvin, elätpä tai kuolet, kuulut Herralle. Elämä kyllä jatkuu ja yllätyt nähdessäsi, miten paljosta selviät Jumalan avulla. Astu tietoisesti rukouksen ihmeelliseen maailmaan, missä kaikki on mahdollista. Joku voi ajatella, että mutta kun minä en ole uskossa, tuo ei koske minua. Kyllä tuo asia sinuakin koskee. Sinä voit ottaa pelastuksen ja syntien anteeksi antamuksen vastaan tässä ja nyt. Silloin sinä astut Jumalan ja uskon maailmaan. Meidän elämässämme on ollut paljon koettelemuksia, missä uskoamme on todella koeteltu. Olemme selvinneet niistä ainoastaan Jumalan armon ja rakkauden kautta. Viimeisin koetus oli minun kuolema aivovaltimon repeämän seurauksena. Minulle ei kuitenkaan tämä ollut koetus siinä vaiheessa, kun tulin Jumalan valtakuntaan, missä kohtasin Jumalan rakkauden, kirkkauden, kauneuden ja täydellisyyden, vailla sairautta, tuskaa ja syntiä, missä ylistettiin Jeesusta. Lapset erityisesti ylisti Jeesusta. En olisi halunnut lähteä sieltä enää pois. Minulta kuitenkin kysyttiin, haluatko mennä takaisin maan päälle. Vastasin, jos se on Jumalan tahto, niin menee. Mikä vaikutti minun vastaukseni on ihmeellistä, jota en ymmärtänyt ennen kuin kuulin, että tällä maan päällä rukoiltiin minua takaisin. Pauli ja vanhin tyttäremme sairaan ulkopuolella rukoilee ja huutaa Jumalan puoleen. Tuhannet ihmiset rukoilevat eri puolilla, eri seurakunnissa, sama asia. Tämä massarukous oli mahdollista, kun Pauli oli laittanut Facebookiin esirukousvetomuksen sen jälkeen, kun minua oli lähdetty viemään helikopterilla sairaalaan. Ihmiset eri seurakunnissa olivat rukoilleet. Tällä Jumala myös vahvisti meille antama yhteisen näyn yhdessä tehtävästä evankeliumin työstä. Minun kuolleesta heräämiseeni oli selkeä tarkoitus. Tässä nyt ollaan. Kuten mainitsin, tämä taivasmatka ei ollut minulle koetus. Sitä se oli varmasti Paulille. Koetukseksi tuli minullekin sen jälkeen, kun tulin sairaaseen ruumiiseen takaisin. Miksi Jumala ei parantanut minua välittömästi? Olisihan hän voinut senkin tehdä. Toki aivojeni laaja-alaiset vauriot ovat parantuneet ja aivorungossa olevat lääketieteellisesti parantumattomat vauriot ovat hävinneet. Kokonaan, minkä takia minä en ole sairaalasängyssä korisemassa, enkä ole myöskään letkuu ruokinnassa, kuten lääkärit olivat varmaan ennustaneet. Nyt ymmärrän jotakin, miksi näin tapahtui. Sillä on varmasti tarkoituksensa. Kuitenkin minä menen eteenpäin koko ajan tietää, että jos Jumala käskee minut paranemaan, niin minä paranen välittömästi, täysin. Sairauteni ei kuitenkaan määrittele minun asemaani Kristuksessa. Olen myös päättänyt, että todistan Jeesuksesta ja hänen armostaan niin kauan kuin elän, olinpa sitten sairas tai terve. Jumala ei ole sanassaan koskaan luvannutkaan, että uskovat säästyisivät koetuksilta. Et voi auttaa itseäsi tai tehdä loppua kivusta. Mutta siunattu Herramme tulee luoksesi.
Hän asettaa sinut rakastavalle kädelleen ja nostaa sinut jälleen taivaallisiin. Hän pelastaa sinut kuoleman pelosta ja osoittaa loputtoman rakkautensa sinua kohtaan. Mutta muista, Jumala voi parantaa sinut täysin, myös fyysisesti. Nosta katseesi ja rohkaise itseäsi Herrassa. Kun olet sumuun saatama, etkä näe ainuttakaan ulospääsyä ongelmastasi, asetu Jeesuksen syliin ja luota häneen. Hän tekee kaiken. Hän tahtoo uskosi ja luottamuksesi. Hän tahtoo sinun huutavan ääneen. Jeesus rakastaa minua. Hän on kanssani eikä jätä minua pulaan. Juuri nyt hän ratkaisee ongelmani. Enkä masennu, enkä kärsi tappiota. Minusta ei tule vihollisen uhria. En menetä mieleen rauhaani, enkä eksy tietäni. Jumala on puolellani. Mä rakastan häntä ja hän rakastaa minua. Kaiken ratkaisee usko. Se lepää tämän totuuden varassa. Jesaja 54 ja 17. Jokainen ase, joka valmistetaan sinun varallesi, on oleva tehoton. Ja jokaisen kielen, joka nousee käymään sinun kanssasi oikeutta, sinä osoitat vääräksi. Tämä on Herran palvelijan perintöosa. Tämä heidän vanhurskautensa, minulta saatu, sanoo Herra. Jos et ole vielä antanut elämäsi Jeesukselle, se tee se tänään. Kukaan ei ole luvannut sinulle huomista päivää. Vai voimme vaikka jutella ja rukoilla kanssasi tätä asiaa. Jeesus muuttaa sinut, kun annat täyden hallintavallan hänelle. Jeesus haluaa myös uudistaa sinun uskosi. Jeesus, siunatkoon sinua. Amen.